No, I don't. Mistä tää liikkuu näin smoothisti? Okei. Okay. Ah! Watch. Mä laitan crowbaria, mä laitan mitään. Tää oli vaan jotenkin koin tän tosi huvittavaksi eilen. Työnnä yksinäistä kivestä. Jatkat kyllä tekin voitte puhua. Ei uskalla. Älä oo tollanen. Mä oon ekaa kertaa YouTubessa. Mä koskaan ollut enää tällä julkisesti esiintymässä, niin mua jännittää ihan hirveästi.